Likkuja päälle ja perään perätellään. Koska se lähti Malmi Aalto tosta varikolta. Palataan teräjille. Sinne olen mennyt. Tyttelillä nauratti. Tyttelillä meinasin naurattaa Malmi-auton ratissa. Joutuu tuommoisiin paikkoihin menemään. Sinnehän se lähtee taluun. Pannaanpa noita väläkyttäjiä vähemmäksi. Niin se on käynyt jyrräämässä taas täällä, kun minä jo katon minä tosi. Tämä on vähän erinäköinen. Mennäänkö tuo perkele liian reun? Isotan. Äkkiä keula pois tuota laihasta. Mistä kohtaa se lähtis menemään? Miksi se pitää niin paljon tuolla toisessa? Vasemmassa reunassa ajakka toisen lähipuolen antilla. Nyt se siitä voisi mennä kuin suoraan. Se on tyhjää yrittää enempää kaasua polkea, kun se menee tuon ratin pyöritysrytmi semmoiseksi, että se ei mitään muuta kuin tekee keulalla sitten puolen metrin mutka. Tämmönen vähän ristilukko ja se pyymisen ees tohi pois päältä, jos se alkaa. Ei se ala jäkältämä, kun ei se alkanut eilettää. Ja niin, josta sanotaan vuosista, niin ei ne päivätkään oo veljiä keskenään. Tää saattaa tulla vuorokaudessa niin muuttuu tuota olosuhteet aika radikaalisti. Mitäkö ne tuonne lisää tähän murskit? Tämä jotenkin tuntuu nyt semmoiselta kovemmas. Eilettä oli semmonen, niin kuin se olisi ollut etuakseli irti, kun minä perrotin tähän. Ei se ole saatanen rupainnut samalla lailla. Samalla lailla painu, sitä nyt perkele.
Joo, no nyt tää kuorman kanssa tuota puskuria, pahoja puskuria raapasi tuota. Mulla on tuu raiteen välillä. Ja melkoiset urat siinä on. Vieläköhän tuo tulee saatana tuosta. Syvemmät siinä on uraitten kuin eilen. Tää ei saada mitään junkkaa pohjasta koko ajan. Tästä tähän vietäriin. Aina ei keulamuovit saatana lähtenyt. Ei tämä eilettä, niin pikkusen raapasi vain. Toivottavasti ne ei nuo muovit lähtenyt keulasta. Ääntänyt kovin voimakkaasti. Nyt se ei ainakaan ole kärry tuolla kurskeen päällä. Semmoset uralta, että eihän tämä vaikka miten veivaa tässä. Ei paljon muuta asennetta. Nähtikö se menemään tuonne laittaa? Nyt se vissiin meni. Tuosta nyt. Lähde oikein, mä oikaisen. Auto ei tipu tuosta murskeelta pohjaa. Kärryn kun saisi tullut reunaan noin, niin se pystyisi tuota oikaisemaan nyt. Nyt se on mulla reunassa. Oikeastaan mulla vähän mennä eteen. Noin, niin se nyt on kärry keskellä tietä, kun tuosta... Noin! Vissiin joku on käynyt hakemassa. Tulee kun matala näppää on topi. Olisiko se siinä? Nyt on laskeuttu. Onko se vappala? Eihän se on raapas. Niin se ottaa muutenkin. Eihän se edes puskuri osunut, kun se on tuota... Etuakselihan se oli mikä rappasi tuossa. Joo. No joo, pitääpä kahvitella tuossa. Ja. Alkaa sestomaan. Joo, mä ajattelin, että pitää vilimata tuota pitkästä aikaa. Ihan vaan kuormantekovideo nyt. Tullut noita nappeja otettu ja pätkiä tehtyä. Vähän liiankin kanssa. Kun
hyviä kuusia, ei nämä ollut. Ei. Eilen tänne täyttei survon 66,5 tonnia. Oli 47. Taas oli 47 ja 100 kosella. Kuormapaino. Sehän menee tuota alikuorma maksulla. Tietää, että niistä ei varmasti saa painoa. Tarvi alkaa edes änkkää. Kuivia on, ei huilla, ei mitenkään. Niin se vaan huomenna iltapäivällä 2:30 aikaan taas paukahtaa vuosi lisää. Ei tarvis enää kuin 20 vuotta kitua, jos tuota eläkkeen. Mikäli jos ne maksaa enää eläkettä. Neljä tulee mittariin tämä. Vielä on tuota työvuosia jäljellä just. Jos tämä pysyy tämmöisenä tämä maailma, että kannattaa vielä töissä kulkea, jos alkaa kovin kalliiksi käymään, niin sehän mittaa heittää tuota jouteuvoksi. Osaisiko tuota olla joutilla 16-vuotiaista? Eikö on niin 16-vuotiaista asti antaa olla palakka töissä? Se saattaisi olla, että se ei. Aika kuluu. Seitsemän vuotta kerkinä, ei tietenkään täysiä vuosi koulussa sitä vielä oltiin, mutta tuota vapaa-ajatasta tuli jo viikonlopussa, jossa lumihommia silloin tuli tehtiin pyhän aikana ja kesälomata minä olin kanssa. Maanrakennushommissa ja meillä oli kotona, meillä oli kahvila oli meillä, niin siellä oli sitten kanssa töissä. Mm-hmm.
No miten se, eikö se 23, kun se alkaa se eläke vasta niin kerättymään tuolta. Maksetaan sitä kyllä eläkettä, mutta niin. Itelle alkaa kasvamaan vasta 23 ikävuoden jälkeen. Joku vuosi tietenkin, niin ei ole itse kukaankin tehnyt. Joutunut vähän niin talankoksi tekemään. Yhteisen hyvän vuoksi. Itsehän niistä ei ole varmaan niistä verorahoista niin paljon päässyt hyötymään millään lailla. Muuta kuin sen tietenkin, että koulut on saanut käydä ilmaiseksi. Kehittelemään jonkun näköistä koloa. No mä tuonne reunaan tuommoinen korokepuuko oli tuolla semmoinen. Ai mulle loviin, jos siihen saas tuota. Rahapuun pysymään tuolla talopan nokassa. Puusta kokeilla mä nuin. Kyllä nuo laittaa siitä kolon reunalle. Kolon reunalle kapulo siitä. Sitten tolopa ja kolon välillä. Sievästi. Ui, tuo tipahtaa. Onko se talopan takana? On. Painetaan vähän. Nyt se ainakin. Saisiko sinä pysymään tossa? Mennäänkö tämä hivistelyksi, mitä niin saa mulla? Saanko mä tuota Esson baarissa just? Jos tälleen alkaa nostelemaan puita kyytti. No mä toisin päin. No nyt se pukkasi siitä. Nyt se pukkasi. Saataisko me tuohon sen verran, että saa puomi mentävä reikä tuohon laittaa. Nyt siinä on vielä kestäs laittaa, kun löytyy semmonen sopii. No nyt se purkaasi tuon minun reunalta. Miksi se noin teki? Anna siitä vielä. Mä noinkin tyveet taaksepäin. Alempana tuota takaa laita. Tämä liikkaa 3 puuta tuumaa tuonne. Tuonne pyörähtää tuonne kolloon tietenkin tuosta tuumaa. Ei ollutko.
Gongliuan, siellähän on päättasa taas. Ei varmaan, ne ei pyöri, on niin kuivia. Ne on melkein laittamalla laitettava reuna puuttuu. Ne ei kyllä pyörähdy tuonne kovaa aukaiselta heilalta. Hyvästi se alkaa kuivattamaan kurkkua, kun vähän puhuu. Tuossa kaverin kanssa puhuttiin maanantaina. Sillä oli jotkut tutut niin 1,5 vuotta ollut ilman maku ja hajuaistia. Toivottavasti ei niin pitkään itellä tuota oppoa. No, sinne tuumme. Vänkkänä jäisi. Tivuppa pois. Pitäisi kiristää tästä nosturista, mitä tuossa sahalla kahtelin takareunasta oli tuota. Oli vähän väljystä tuossa liukupallossa, tai liukupalat vähän lonksasi siinä. Kiristinkö minä tästä muuten hyttää? Joo, kyllähän minä viime kesänä joo, sillä eteläisessä kun olin ajamassa. Niin... Tää
taisi olla, oliko peräti viimeisiä vuorokausia, tai niin 24 taukkaa autossa oli silloin vuorokauden tauon. Niin silloin oli sillä tosi järven rannalla, siinä uimaranta oli. Siinä oli puukopit ja suihkut ja kaikki mahdolliset. Iso parkkipaikka oli siinä valtatien reunassa. Joo, siellä minä tosiaan kiristelin. Taisi olla se yö, niin se oli aivan jumalaton ukkonen tuli. Saatana se kuule paukutti minä, että varmaan henki lähti. No, nää pyörähti kauasta. Tämä mikki kaatui mulle tässä rinnuksilla. Painavempia teillä on niin pohjalla, ne tietenkin tuolla, kun ne lumeessa vielä tuolla puut. Hyvin niin painavempia. Jääkö sinne niinkö rakoutu? Jää yli jonkunlainen on. Sen tarkoitin. Miten se, onko se tuota Euroviisuhuuma purru muihin? Tai muihin, minun se ei ole purru, mutta kenen. Ei oikein niinkö sytytä tämä Euroviisuhuuma. Mukaan niitä kahta, kyllä ne tulee katsottua sinne, ottaa vähän tuota märkkää. Ja käsiä pitää silmiä eessä, kun myötä häpeä enempi kuin käsin kosketeltavissa. No silloin se Lordia oli itse kenempi tulleen rockia kuunneltua kuin tuommoisia. Satsat saa renkotuksen tyylisiä. Lordille se meni vähän niin oikeaan osoitteeseen silloin se. Voittohan nämä on nämä nykyiset. Nämä.
se on tuota tyhjää renkotusta. Kauhea mikä tyviileristi on tuo. Tuo pitää kyllä siivota. Tuo ei ikinä mene kameran mitasta läpi. Missähän minä tämän... Pysyisikö se tuossa sen verran ilmassa tänään? Tämä tuota kaverit, miksi minä sen tuonne nostin? Leikataanpa se poikki. Menneekö se poikki? Nyt. Heti paljon siistimmän näköä. Tuli nyt eilen illalla se vahvistushomma tälle. Tää on että piti vahvistaa henkilöllisyys. Todentaa, että miten se oli. Siinä oli jänniä ehtoja kyllä. Kun... Jos liikaa yritit todistaa asiakirjoilla omaa henkilöllisyyttä, niin ne jäädyttää tiliä sitten. Minä sanoin, että joo, on kyllä touhua. Jos ihminen haluaa varmistaa, että varmasti on se mikä on itse, niin itsekään ei ole hyvin. Saa nähdä joku päivä siinä menne, kun kuulemma hyväksyy passin minä sinne laitoin. Ohuita kolon täyttöpuita, tuossahan niitä on vaikka kuin maa. Vieläkö ne saa siististi tuota kourassa? Kysyntänä nyt ne on vähän suuremmat. Ei muuta kuin tuota kanavaa tosiaan tilaukseen ja laittakaa vaikka huvikseen pyörimään tuota videot, jos ette jaksa kahtoa. Kunhan niitä näyttöminuutteja kertyy. Perehtyä ihan kunnolla niihin valikoihin, kun niitä on niitä seurantavalikoita, on vaikka kuin murumykke tuolla. Menneet on tuonne tuon YouTube-studioon. Sieltä on hyvä, että se ei näytä se sovellusta, minkä väriset kalsarit sulla on ollut jalassa, mikäkin päivä sieltä näkyy, niin mä haluan tietoja näistä kanavasta. Kyllä siinä on se, ei se kurottaja saa kuitenkaan tyhjä kerralla koko nippua. Enempää saa laittaa. Vieläkö se meni väärälle puolelle? No. Eilen
kyselin niitä koukkuja, että eikö ne ala tulla nämä olla. Minä kohta alan sitomatta ajaa, mutta mä oon niin. Enemmän tyhjänpäiväistä värkkäämistä näiltä maasta nosta. Sitomatta ajaa ennemmin näihin kanssa tappeleen. Niin kuin on tottunut. Nyt tässä on taas tuolla alle ajosuojan palakin päällä tuo. Pitää vähän massatuotantona tehdä näitä videoita, että saapi tuota katsomiskertoja. Pitää netin lajia lisääntyy tietenkin laitteelle. Miten se nyt tuossa näkyy tuossa puhelimen ruudulla tuo kuva, niin paljon semmoisena värikkäämpänä. Mä siihen latasin äskettäin, niin tuo USB-päivitys tuli tuohon sovellukseen. Ja, mutta minä kyllä laitan tuohon kamera-asetukseksi nyt niin 60 ruutua ja freimiä. Ja herääkö se sitten erillä tuota väriä matkaan, kun se räpsii enemmän sekunnissa niitä ruutuja. Mennään kotiin, vieras aikaa vai mikä se oli? Mitä se meinatteli? Mulla edelliselle videolle tästä kävi hakemaan nätin julukasen, kun minä sitä se oli. Siitä tuli vähän, mitä tuli. Oli tuo GoPro kuvaamassa tuota pipuja ja ei se on se jotenkin niin minä en tiedä onko se se kamera, en minä saanut siirrettyä tietokoneelle niitä. Jos
sitä videopätkää, kun tuota, se vaan sanoo, että Jari, mikä se oli sovellus on jo käytössä, vaan miten se aina sanoo, kun minä yritin siirtää niitä kuvia. Näyttää olokko. Tilauksia vaan kanavalle, niin saadaan tuota, ja katselukertoja. Saadaan tuota kamerakalustoa vähän uusittua. Hallissa niin uusi Mersu alkaa rakentumaan pikkuhiljaa maanantaina. Ja kuinka niin maanantaina apurungon palaakin tuli nostettu jo päälle ja vähän tuota, ja liohon piuhat vajetty. Apurungon palaakin oli paikallaan ja välipalaakin tuli mallailtu sinne, mille kohtaan ne tulee. Tänään porailevat tuota kiinnikkeen lappujen reijät. Siitä ne pikkuhiljaa edistyy. Niillä ei tuota ainakaan nyt tarvi mennä kaveriksi. Siellä on pari ukkoa on laittamassa johtajaa ja sitten on mua automies on vanha automies on kaverina. Kahteen henkilöön laittamattu. Sillä on. Vieläkö ne saas vierekkään siihen, että ne pysyis tuolla reunassa. Joo, siinä oli edelliselle videolle tosi jännitä joitain kommentteja tullut. Niin, se kielihommani meillä tässä firmassa, meidän talossa on niin yksi hyvä, ei puhu suomea, kaikki muut puhuu suomea. Ja sitten on tota
noissa sahoilla on tässä ylhäällä, niin siinä on, on tuota, suomenkieliset, tuota, tai puhuvat suomea. Muskit. Ja tuonne, kun mennään sitten niin Kaaliksi ja nuo, niin no Kaaliksessakin on mittamies on yksi on tuota, tai toinen niistä, ketä sinne enää jäljellä kaksi, niin toinen puhuu suomea. Ja toinen ei, ja sitten kun mennään tuonne sitten sisään maahan päin niin Luuleon ja tuonne sitten tuonne niin on se lievä, että siellä ei enää. Sinne asti ei yllä enää se suomen kieli. Kyllä, kyllä niin pärjää suomen kielelläkin, mutta tuota. Kyllähän se on hyvä osata tuota, ja minäkään mikään tuota, ruotsin kielen opettaja on kielitasolta, mutta tuota. Ei sillä niin sormi ei mene suuhun sen kielen kanssa, jos tulee jotain ongelmatilanteita. Ja täällä nyt kun vuosia touhuu, niin nämä kaikki niin tuossa tehtaallakin, missä pääasiassa kuljetaan, niin ne tietää, että kun on suomalainen, niin ei ne ala sillä ylimääräisiä mitään höpöttämään, että asiasta kun puhutaan, niin puhutaan sillä yksinkertaisesti puoli ja toisin. Niin pysyy tuota ymmärrys siinä hommassa sitten. Niin sanotusti kirjakielellä puhutaan, niin minäkin pysyn kärryllä, että mitä puhutaan ja vieläkö ollaan samassa asiassa, mitä tuota alun mittaan alettiin puhumaan. Täällä on vähän päässyt niin huonontumaan oikeastaan tuo ruotsi, kun tänne pohjoiseen tuli. Joka paikassa puhutaan suomea. Olen tuolla Konin etelässä silloin Uppsalan seuvussa ja siellä, niin siellä nyt ei oikeastaan ollut muuta vaihtoehtoa kuin puhua ruotsia, vaan niinhän se on, että ei sitä osaa, että kun alat puhumaan, niin sehän tuota karttuu sen kieli siinä samalla. Niin hyvä olisi niin ammattisanastoa ainakin, jos haaveilee tuota Ruotsin töihin lähtee, niin ainakin ammattisanastoa, eli niin letkuja ja liittimiä ja renkaat ja lokasuojat ja puulajit ja tuommoiset, niin on hyvä tietenkin opetella niin tuota, näiden kanssa sitä ollaan päivittäin tekemisissä. Ihan semmoisia perusjuttuja, että niinkö, no esimerkiksi vaikka että vasen ja oikea tai vasen tie, oikea tie, heikko tie, kapea tie, soratie, tämmöisiä mitä niinkö tarvii yleensäkin tässä työssä, että pystyy niinkö lukemaan ohjeita ja sitten pystyy antamaan ohjeita, jos joku kysyy. Ja tietenkin kiitos, nämä ruotsalaiset on kovia, nämä ystävällistä porukkaa, niin se kiittely ja se vähän niin kuin semmoinen yli, miten se sanoo, vähän niin kuin överiksi menevää semmoista ystävällisyyttä. Että jossain käypi asioilla ja joku niin kuin tekee vähän niin kuin enempi mitä itse olet pyytänyt jonkun asian hoitamiseksi, niin sano ihan reilusti vaan, että olet kyllä tosi kiltti ja ystävällinen ja niin edelleen. Pitää niin kuin vähän ekstraa, ei pelkästään vaan, että kiitos. Kiitos sanoa. Oikeastaan
Oikeastaan tuli silloin 9 vuotta sitten Ruotsiin, niin. Sepä oli käytännössä Ferskotti ja Ärtsoppa, niin kuin se on se legendajuttu siitä, kun ovat tänne tulleet töihin. Mitä tänne on osannut kieliä kaikki tänne, että ei minä, että se riitti, kun se osasi sanoa, että Ärtsoppa ja Ferskotti. Niin. Siinäpä se oli se kielivarasto sillä. Melkeinpä siinä se oli. Semmonen siitä tuli. Tämmönen siitä nyt tuli. Nääpä alaa sitomaan, niin katsotaan, mä pääsemmäkö pois täältä. Vaan vähäksi aikaa paussille nämä vehdet. Joo, kokeillaanpa päästäänkö pois ja riittääkö mulla akkukamerassa, kun ei ole mennä. Kymmenen prosenttia virta, oi vittu, että nostanut. Muistanut perkele jousia nostaa vielä. Tohtisiko tässä ajaa vähän tässä reunalla? Ei se, kun se vettää tuonne reunaan, saapa. Ei semmonenkin käytävä kahtomassa, kun tästä pääsee on. Paima on. Oi kauhea, mitkä jäljet jäät. Se tästä lähtee liikenteeseen. Pakko käydä kahtomassa perkele, minkälaiset jäljet niin tietää tuota. Tietää tuota Sanna. Että korjaa. Tuli se varmasti niin syvälle ja minä luulin, että se joku akseli rapasi tuon. Joo. On rajun näköinen. Kyllä tähän pitää saada lisää tavaraa. Ei tämä meni ihan topoliksi. No joo, minä siinä kuvasin tuon päällikölle videon, minä, että mihin kuntoon se jää. Katsotaan, että on repinyt mitään.